Tosi mukavaa, että pääsin tulemaan tänne ja kysyttiin kertomaan teille meidän tilan hiililaskentakokemuksista ja tässä nyt sitten hetken aikaa näistä meiltä kerron. Ensin käyn muutaman tiedon siitä, että minkälainen tila me ollaan ja sen jälkeen mennään sinne hiililaskennan maailmaan. Tuossa oli kysymys siitä, että näkyykö se märkä vuosi, niin jos en muista siitä sanoa, niin mä vastaan siihenkin yhden toisen tai niin kuin oman kokemuksen kautta, miten meillä on koettu. Mutta mennään siihen, ketä me ollaan ja mistä me ollaan. Heti näemmekin sitten tämä. No nyt lähti. Me ollaan tosiaan Peltolan tilalla täällä Seinäjoen Hanhikoskella. Puhun yleensä, että Seinäjoen maalaiskunnassa ja me asutaan täällä mun miehen kotitilalla. Ja meitä on täällä tämmöinen 5-henkinen yrittäjäperhe, jossa kaikilla meillä on oma rooli tässä meidän maatilan toiminnassa. Kuva on pikkusen vanha jo noin 8 vuoden takaa, että siinä on tainnut vähän tenavat jo kasvaa isoksi ja isäntäkin on saanut silmälasit urakkaa helpottamaan, mutta kaikki on kasvanut myös aika mukavasti tähän hiiliasiaankin ja tähän maaperän merkitykseen ja siihen, että miksi se on niin tärkeää tänne maatiloille näitäkin asioita miettiä. Meillä on viljelyksessä noin 130 hehtaaria peltoa ja metsää noin 75 hehtaaria siinä kyljessä. Ja semmoinen ehkä erikoisuus, mikä meidän tilaa leimaa myös, niin me ollaan siementuotantotila ja siinä toki myös sitten tulee nämä omat säädöksensä ja muut, mitä meidän tulee ottaa huomioon. Se ehkä, mikä meidät erottaa monesta muusta kasvinviljelytilasta, niin me ollaan hyvinkin monikasvinen tila. Ja meillä on vuosittain sieltä 8-10 erilaista kasvia pelloilla. Ja esimerkiksi viime vuonna oli tuo 8 lajia ja 10 eri lajiketta, eli kauraa ja heinää viljeltiin useampaakin kuin yhtä lajia. Meillä on oikeastaan kaikkia näitä viljoja kierrossa. Sitten on rypsiä, kuminaa, hernettä ja heinän siementä. Eli heinän siemenen myötä meillä on myös tämä nurmi täällä mukana. Siementuotantona vuosien varrella meillä on heinää erityisesti viljelty, mutta erilaisten sopimus- ja muiden mahdollisuuksien puitteissa on sitten myös näitä viljoja sekä myös rypsiä ja hernettä siemeneksi tuotettu. Ja tämä on oikeastaan yksi sellainen hyvinkin pitkän linjan asia, mikä on sitten tuonut paljon etua nimenomaan näihin maaperäasioihin ja myös siihen, että kasvinviljelytilallakin nämä viljelykierrot on saatu ihan mukavasti toimimaan. Vaikka nyt ei ollakaan mikään aivan erityisen suuri tila, vaan tämmöinen keskikokoinen. Mutta tämmöisistä lähtökohdista lähdettiin liikkeelle myös tässä hiiliasiassa. Me ollaan tuossa 2020 vuodesta lähtien otettu tämä hiili meidän asiatapetille ja oikeastaan onkin vähän naureskellut aina tuttaville siitä, että kun koronavuotena jouduttiin jäämään kotiin, niin meillä rupesi olemaan liikaa aikaa miettiä asioita, että kuinka meillä tehdään ja sieltä vuodesta sitten on ponkaastu liikkeelle. Silloinhan olin silloin töissä paljonkin maatilojen kanssa tekemisissä ja seurasin alan kehitystä hyvinkin tiiviisti niin sieltä yrityskentältä, mutta myös sitten näiden jalostajien ja muiden toimesta. Ja silloinhan puhuttiin tosi paljon näistä kotieläintilojen hiililaskureista ja rupesi tulemaan eri tiloille niitä erilaisia päästölukemia ja niitä julkaistiin tuolla somessa. Ja
siitä oikeastaan jäi sellainen itsellekin mieleen, että että jos tällä hetkellä mennään siellä kotieläintilojen puolella niiden hiiliasioiden kanssa, niin ei siitä kovin pitkä ajatuksen kulku tarvitse olla, että myös rehuntuottajilta näitä asioita ruvetaan pian kysymään, että millä tolalla teillä tämä on. Ja kun meillä kuitenkin sitä rehuviljaakin tuotetaan ja muitakin kasveja, toki myös ihan elintarviketeollisuuteen asti, niin hyvin vahvasti ollaan ketjussa mukana ja sellainen oma halu ja oma tahto siihen, että minäkin haluan tietää tämän meidän tilalle olevan asian, niin ajo siihen, että ruvettiin sitten etsimään, että no kukas meille tällaista hiililaskentaa voisi tehdä. Ja siinä 2020 keväällä todettiin, että katsottiin, että ketkä tekevät laskentoja ja tuo Envitec Police silloin teki aika paljon, tekee varmaan vieläkin tänne kotieläinpuolelle ja otin sitten vaan rohkeasti yhteyttä, että mitäs kun te teette näitä laskelmia, niin pystyttekö tekemään myös kasviviljelytilalle ja hehän ottivat sitten meidät ensimmäiseksi kasvitilaksi siinä heidän laskennoissaan, niin tehtiin tämä silloin vuonna 2020. Se laskelma tehtiin 3 vuoden tiedoilla ja nyt tässä kohtaa jo sanoin, että se märkä vuosi osui myös 1 vuodeksi, kun Hennakin tuossa äsken sanoi, että niillä toteumatiedoillahan nämä laskennat tehdään, niin silloin laskettiin vuodesta 2017, 2018 ja 2019 ne kaikki tiedot näille niin meidän peltokohtaisesti, mutta myös kasvikohtaisesti, mitä sieltä saatiin. Ja niissä laskennoissa, kun pystyy vertailemaan niitä erilaisia vuosia, niin siellä näkyy ne erilaiset olosuhteet myös, mitä vuosissa oli. Että 2017 oli aivan järkyttävän märkä, niin kyllä se siellä vaan sitten näkyy isoina päästöinä myös sen kuivauksenkin osalta. No tosiaan silloin saatiin ensimmäiset laskelmat meidän tilalle ja tuossa nuo 2 ylempää kuvaa on sellaisia niitä tuloksia ja graafeja, mitä siitä laskennasta saatiin irti ja meillä ei oikeastaan vielä ollut siinä kohtaa niin kuin mitään suunnitelmaa, että mitäs tässä nyt sitten näillä laskelmilla tehdään. Että se oli oikeastaan sen ajan hetken asia, että no nyt me tiedetään, jos joku meiltä kysyy, niin me tiedetään, että mitkä ne meidän päästöt on ja mistä ne päästöt koostuu ja kuinka se kasvilajeittain vaihtelee. Mutta ei meillä vielä oikein ollut selkeää ajatusta siitä, että miten niitä lähdetään sitten hyödyntämään. Mutta tässä niin kuin kuvaajistakin näkee, niin kyllähän täältä jo jonkunnäköisiä ajatuksia pysty saamaan niin kuin ideaa siinä, että mitkä on oikeasti niitä mahdollisuuksia, mistä voidaan lähteä sitten arvioimaan asiaa lisää. Siitä hetken kuluttua myös. No sitten kun ollaan tultu mukaan tähän hiilihankkeeseen tässä, mitä Henna äsken esitteli, niin siellä ollaankin nyt tehty sitten toinen laskelma tällä BioCode-laskurilla ja tässä näkyy myös hyvin tuttu graafi teille tuosta äskeisestä esitelmästä ja tämä oli sinänsä mielenkiintoista myös, että kun tuo ensimmäinen laskelma tehtiin sillä Envitec Policen käyttämällä laskurilla, niin silloin ei arvioitu vielä ollenkaan sitä hiilen sidontaa, vaan tässä on pelkästään päästöjä. Niin tällä toisella kerralla laskettiin ja arvioitiin myös sitä sidontaa ja pystyttiin tätä hiilitasetta arvioimaan meidän tilan osalta. Ja meillä, niin kuin näette, niin hiilijalanjälki, eli ne päästöt, on huomattavasti pienemmät kuin se sidonnan jälki, eli moninkertaisesti voidaan tämän laskennan avulla todeta, että moninkertaisesti sitä hiiltä sinne sidotaan maaperään kuin että sitä päästetään. Ja tämähän on tietenkin semmoinen hyvin, hyvin mielenkiintoinen imakollinenkin asia, mitä aina silloin tällöin jossakin
saatetaan kysyä ja sitä on mukava kertoa, että asiat on kunnossa ja jollakin lailla todennettukin myös. Että ei olla vaan pelkän mututuntuman varassa, että kun me täällä Suomessa tehdään tämän tyyppisiä asioita, niin totta kai meillä on asiat kunnossa. Mutta voidaan ihan oikeasti puhua meidän tilasta ja miten se meillä tehdään. No sitten niihin toimenpiteisiin, mihinkä meillä on sitten käytetty ja hyödynnetty näitä asioita, niin tässä on oikeastaan muutama kuva ja niiden kautta lyhyesti kerron, että mihinkä myös laskentoja on käytetty. Siinä 2020 vuonna, kun saatiin ne ensimmäiset laskelmat, niin siinä sattumoisin tuli myös sellainen rajapyykki meillä, että meidän entinen kuivaaja rupesi sanomaan itseänsä irti hyvin voimallisesti juuri siinä kuivausaikana, ja se oli jatkuvasti rikki. Ja siinä kohtaa päätettiin sitten tällainen pitkän linjan haave, että nyt ruvetaan tekemään uutta kuivaajaa. Ja siinä kun sitä suunnitelmaa ja laskentoja ja muuta tehtiin ja keskusteltiin eri toimijoiden kanssa, niin oli hyvin helppo päätyä siihen, että nyt vaihdetaan se öljy siihen hakkeeksi, ja sitä myös nämä laskelmat niin hiili- kuin rahoituslaskelmat myös edellytti. Me tehtiin itse nämä kaikki investointitukihakemukset ja laskelmat, mitä sitten sinne ELYlle esitettiin, ja sinne liitettiin meidän nämä kaikki tulokset myös, ja se oltiin huomioitu siellä positiivisena tämän investoinnin kohdalta. Eli etuarahoitukseen saatiin myös. Ja myös tuolta meidän rahoittavasta pankista tästä oltiin kiinnostuneita kyllä, että oltiin vähän etujoukoissa siinäkin näitä asioita tuomassa esille, mutta ehkä nykyään se on jo ehkä vähän yleisempääkin. Mutta kuivaajassa joka asiassa otettiin nämä asiat huomioon, ja myös energiansäästöpotentiaalia pyrittiin siellä kasvattamaan ihan näihin laskelmiinkin viitaten. Maanmuokkaukseen on tehty muutoksia, ollaan siirrytty yhä enemmän tuonne kevennettyyn muokkaukseen. Meillä on vähän tämmöisiä koneinsinöörihenkisiä nuo meidän miespuolinen perhe ja oltiin tuossa Agriteknikassa parisen vuotta sitten etsimässä uusia virtauksia, ja sieltä omat maanmuokkarit on nyt sitten, ei ostettu uutta konetta, vaan muokattiin ne omat koneet vastaamaan nykyvaatimuksia ja omia peltoja, ja saatiin sitä kautta taas sitten etua niin tähän maanrakenteeseen kuin myös sitten tähän tietenkin hiililaskentaan myös, jos niitä jatkossakin tehdään. Ja sitten myös etenkin tämän meidän hankkeen myötä niin tämmöistä välikasvikokeilumallia ollaan nyt ruvettu miettimään ja ehkä löytämään erilaisia ratkaisuja siihen, että miten niin puinnin jälkeen pystyttäisiin saamaan peltoja entistä enemmän vihreäksi ja sellaisilla kasveilla, jotka ehkä kuolee sitten talvella, ja taas ollaan keväällä valmiita sitten kylvötöihin. Mutta hyvin monennäköisiä vaikutuksia sillä laskennalla on, ja oikeastaan se suurin mikä meille niin on se tietoisuus siitä omasta tasosta ja siitä, että tässä oikeasti tehdään oikeita asioita, ja pystytään hyvin vakaasti luottamaan myös siihen, että jos on erilaisia rahoitustarpeita tai investointitarpeita tai muuten, niin meillä on myös tätä kautta sitä faktaa olemassa siitä, että miten asiat tehdään. Tällä hetkellä muun muassa erilaisissa viljelysopimuksissa ja muissa ruvetaan jo pikkuhiljaa vähän kyselemään näidenkin asioiden perään, niin ei se huonoksi ole, että asiat on otettu etukäteen selville. Tässä oikeastaan lyhykäisyydessään, mitä halusin tähän kohtaan sanoa. Tuossa on vielä meidän yhteystiedot, ja käykää ihmeessä tuolla Instagramin puolella sitten myös meistä tykkäämässä. Me ollaan ihan Peltolan tila siellä sellaisella tunnuksella matkassa. Ja nyt voi esittää kysymyksiä, mikäli haluaa ja tulee mieleen.